Korpi Forest ja Tauku Torstai tässä, tervehys. Miettin näitä ihanan ihania päikkäreitä ja sitä, kuinka on paljon tutkimusta siitä, kuinka ne niin kuin, auttaa meitä kognitiivisesti niin kuin parempiin suorituksiin, ne lisää meidän oppimiskykyä ja ne. Ja paljon on myös niin kuin, tätä tutkimusta siitä, että eri mittaiset päikkärit vaikuttaa meihin eri tavalla. Ja kysymys ehkä kuuluukin, tai ajatuksena ainakin, että tikkaat sä päikkäreistä ja onko sun päikkärit niin kuin minkä mittaiset yleensä ja otat sä niitä ehkä säännöllisesti. Ja jos et, niin mikset tai olisiko hyvä kokeilla? Eihän se välttämättä kaikille sovi ja toisille sopii eri mittaiset, mutta hyvä kokeilla ja katsoa, että hyötyykö niistä. Tauku Torstai taas jälleen kerran kiittää. Moi!